hieno leikki. Jyri leikkii pallolla pihalla. Pipsakin haluaa leikkiä. Ei pallolla leikitä noin. Palloa heitellään ylös. Sillä ei mellasteta. Sinä leikit noin. Onpa Pipsa nenäkäs pikkupossu. Jyri, tule takaisin sekin possu. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Haluatko pallon? Voi sentään. Pipsa, lopeta Jyrin kiusaaminen. Anteeksi, Jyri. Kukas täällä metelöi? Isä, Jyri ei pysty ottamaan palloa kiinni. No taatusti pystyy. Jyri on liian pieni, voi näyttää. Otas koppi. Hurraa! Tuo oli epäreilua. Eipäs, autoin vain Jyriä himpun verran. Äiti, autatko minua himpun verran? Tottahan toki, Pipsa. Jyri, minulle. Ota koppi. Pipsa heittelee palloa. Jyri heittelee palloa. Kaikki heittelevät palloa. Herra dinosaurus on hukassa. Jyrin lempilelu on herra dinosaurus. Dinosauru. Herra dinosaurus on Jyrille tärkeä. Joskus Jyri pelottelee Pipsaa herra dinosauruksella. Kui kamalaa! Ruokaa
Ruokapöydässä herra dinosaurus istuu Jyrin vieressä. Anteeksi, kuinka? Olitko se sinä, Jyri, vai oliko se herra dinosaurus? Dinosauru. Jyri kylpeekin herra dinosauruksen kanssa. Hyvää yötä, Pipsa. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, Jyri. Hyvää yötä, herra dinosaurus. Kun Jyri käy nukkumaan, herra dinosaurus peitellään hänen viereensä. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä. Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Dinosauru! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn. Joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta. Minun piti ehdottaa sitä. Missä herra dinosaurus on? Herra dinosaurusta ei tunnu löytyvän mistään. Voi, me ei ikinä löydetä herra Dinoa. Jyri, muistatko, kun viimeksi heittelit herra dinosaurusta ilmaan? Jospa sinä sinkosit Dinon niin korkealle, että se takertui puuhun. Tuolla se on tuolla ylhäällä. Minä näin sen ensin. Hieno homma, Pipsa. Oletpa sinä nokkela salapoliisi. Jyri on riemuissaan, kun herra dinosaurus on löytynyt. Ehkä ei kannata leikkiä dinosauruksilla puiden lähellä. Päiväkodissa. Pipsa ja Jyri ovat menossa päiväkotiin. Jyri aloittaa tänään. Jyri, onko hauska mennä päiväkotiin? Isä, mitä jos Jyri onkin liian nuori minun ryhmään? Ei Jyrillä ole hätää. Hänhän voi leikkiä sinun ja herra dinosauruksen kanssa. Dinosauru! Minä haluan leikkiä isojen lasten kanssa. En Jyrin ja Lelu Dinon. Voi sentään. Pipsa ei halua Jyriä omaan ryhmäänsä. Perillä ollaan. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten.
Hei sitten! Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei! Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa! Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljen. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan? Saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Loistavaa! Jaa, loistavaa! Aittavaa! Pipsa istuttaa. Pipsa ja Jyri leikkivät mummipossun ja ukkipossun puutarhassa. Ukki, ota koppi. Hohoho! Koppi! Toit kaverin. Dinosauru. Onko se dinosaurus? Mitä sinä teet, ukki? Minä istutan näitä siemeniä. Siemeniäkö? Mitä siemenet on? Siemenet kehittyvät kasveiksi. Kaivan maahan pikkukolon ja tipautan siemenen sinne. Sitten peitän kolon mullalla ja kostutan sen. Tämän puutarhan kaikki kasvit kehittyvät näin pienistä siemenistä. Iso omenapuukin. Jo vain. Pienestä siemenestä varttuu pieni omenapuu. Tämmöinen. Ja tuosta pienestä omenapuusta varttuu suuri omenapuu. Tämmöinen. Auts! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki.
Mikki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikku kolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, Nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi? Tuossa! Mansikoita! Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Onko sinulla toinen ajatus? Jyri keksi, mitä hän haluaa kasvattaa. Dinosauru. Jyri haluaa kasvattaa dinosauruspuun. Hassu Jyri. Ei dinosaurukset puissa kasvaa. Dinosauru. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää Leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta Leija ei lähde lentoon. Jyri, tuo on huono tapa. Olisit juossut lujempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta Leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Wow!
Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Isäpossu irrotti Leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja Leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin Leijan lennättäminenkin. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Oh! Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri.
Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Eikä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa! Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lastenpyörällä. On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä.
isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Hui! Pipsa, varo minun kurpitsaani! Minä aion voittaa! Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua! Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Papukaija. Pipsa ja hänen perheensä kyläilevät mummipossun ja ukkipossun luona. Mummipossu! Ukkipossu! Omme asu! Apa asu! Hei Jyri ja Pipsa, tulkaa sisään. Yllätys odottaa. Onko se kiva? Meillä on uusi lemmikki. Te voitte yrittää arvata mikä. Dinosauru! Ei se ole dinosaurus! Tulkaa katsomaan! Mummipossu ja ukkipossu ovat hankkineet papukaijan. Pipsa, Jyri, tässä on meidän papukaijamme. Sen nimi on Polli. Nätti Polli. Nätti Polli! Wow! Olen nokkela papukaija. Olen nokkela papukaija! Äiti? Miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa soma papukaija. Onpa soma papukaija! Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tulla mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua, mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan leikin. Minä olen Pipsa. Minä olen Pipsa. Jyri, sano jotain. Pipsa ja Jyri leikkivät papukaijaa. Minä olen Polli. Pipsa pohtii, mitä muuta Polli papukaijalle voi sanoa. Minä olen röhkivä papukaija. Minä olen röhkivä papukaija.
Pipsa, Jyri, oletteko te leikkineet Pollin kanssa? Ollaan me. Pollista on meille paljon iloa. Niin onkin. Olen nokkela papukaija. Olen ryhkivä papukaija! Olen ryhkivä papukaija! Hyvä tavaton! Palloleikki. Jyri leikkii pallolla pihalla. Pipsakin haluaa leikkiä. Ei pallolla leikitä noin. Palloa heitellään ylös. Sillä ei mellasteta. Sinä leikit noin. Onpa Pipsan nenäkäs pikkupossu. Jyri, tule takaisin sekin possu. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Haluatko pallon? Voi sentään. Pipsa, lopeta Jyrin kiusaaminen. Anteeksi, Jyri. Kukas täällä metelöi? Isä, Jyri ei pysty ottamaan palloa kiinni. No taatusti pystyy. Jyri on liian pieni, voi näyttää. Otas koppi. Hurraa! Tuo oli epäreilua. Eipäs, autoin vain Jyriä himpun verran. Äiti, autatko minua himpun verran? Tottahan toki, Pipsa.
Jyri, minulle! Ota koppi! Pipsa heittelee palloa. Jyri heittelee palloa. Kaikki heittelevät palloa. Herra dinosaurus on hukassa. Jyrin lempilelu on herra dinosaurus. Dinosauru. Herra dinosaurus on Jyrille tärkeä. Joskus Jyri pelottelee Pipsaa herra dinosauruksella. Kui kamalaa! Ruokapöydässä herra dinosaurus istuu Jyrin vieressä. Anteeksi, kuinka? Olitko se sinä, Jyri, vai oliko se herra dinosaurus? Dinosauru! Jyri kylpeekin herra dinosauruksen kanssa. Hyvää yötä, Pipsa. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, Jyri. Hyvää yötä, herra dinosaurus. Kun Jyri käy nukkumaan, herra dinosaurus peitellään hänen viereensä. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä! Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Dinosauru! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn, joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksitään viereensä, joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta! Minun piti ehdottaa sitä. Missä herra dinosaurus on? Herra dinosaurusta ei tunnu löytyvän mistään. Voi. Me ei ikinä löydetä herra dinoa. Jyri. Muistatko, kun viimeksi heittelit herra dinosaurusta ilmaan? Jospa sinä sinkosit dinon niin korkealle, että se takertui puuhun. Tuolla se on tuolla ylhäällä. Minä näin sen ensin. Hieno homma, Pipsa. Oletpa sinä nokkela salapoliisi. Jyri on riemuissaan, kun herra dinosaurus on löytynyt. Ehkä ei kannata leikkiä dinosauruksilla puiden lähellä. Päiväkodissa.
Pipsa ja Jyri ovat menossa päiväkotiin. Jyri aloittaa tänään. Jyri, onko hauska mennä päiväkotiin? Isä, mitä jos Jyri onkin liian nuori minun ryhmään? Ei Jyrillä ole hätää. Hänhän voi leikkiä sinun ja herra dinosauruksen kanssa. Dinosauru! Minä haluan leikkiä isojen lasten kanssa. En Jyrin ja Leludinon. Voi sentään. Pipsa ei halua Jyriä omaan ryhmäänsä. Perillä ollaan. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Ho, hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan? Saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Loistavaa! Jaa, loistavaa! Aittavaa! Pipsa istuttaa. Pipsa ja Jyri leikkivät mummipossun ja ukkipossun puutarhassa. Ukki, ota koppi. Hohoho! Koppi! Toit kaverin. Dinosauru. Onko se dinosaurus? Mitä sinä teet, ukki? Minä istutan näitä siemeniä. Siemeniäkö? Mitä siemenet on?
Siemenet kehittyvät kasveiksi. Kaivan maahan pikkukolon ja tipautan siemenen sinne. Sitten peitän kolon mullalla ja kostutan sen. Tämän puutarhan kaikki kasvit kehittyvät näin pienistä siemenistä. Iso omenapuukin. Jo vain. Pienestä siemenestä varttuu pieni omenapuu. Tämmöinen. Ja tuosta pienestä omenapuusta varttuu suuri omenapuu. Tämmöinen. Auts! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikkukolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Annan nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, Ukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi! Tuossa! Mansikoita! Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Onko sinulla toinen ajatus? Jyri keksi, mitä hän haluaa kasvattaa. Dinosauru. Jyri haluaa kasvattaa dinosauruspuun. Hassu Jyri. Ei dinosaurukset puissa kasvaa. Dinosauru. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää Leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta Leija ei lähde lentoon. Jyri, tuo on huono tapa. Olisit juossut lujempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta Leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy.
Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Juri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Isäpossu irrotti Leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja Leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin Leijan lennättäminenkin. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Oho! Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Vau! Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä.
Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa. On melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Oho! Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Enkä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lotta Lammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa.
Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Hui! Pipsa, varo minun kurpitsaani! Minä aion voittaa! Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. 5 kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua! Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Papukaija. Pipsa ja hänen perheensä kyläilevät mummipossun ja ukkipossun luona. Mummipossu! Ukkipossu! Omme asu! Apa asu! Hei Jyri ja Pipsa, tulkaa sisään. Yllätys odottaa. Onko se kiva? Meillä on uusi lemmikki. Te voitte yrittää arvata mikä. Dinosauru! Ei se ole dinosaurus! Tulkaa katsomaan! Mummipossu ja ukkipossu ovat hankkineet papukaijan. Pipsa, Jyri, tässä on meidän papukaijamme. Sen nimi on Polli. Nätti Polli. Nätti Polli! Wow! Olen nokkela papukaija. Olen nokkela papukaija! Äiti, miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa soma papukaija. Onpa soma papukaija! Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tulla mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua. Mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Halo?
Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan leikin. Minä olen Pipsa. Minä olen Pipsa! Jyri, sano jotain. Pipsa ja Jyri leikkivät papukaijaa. Minä olen Polli. Pipsa pohtii, mitä muuta Polli papukaijalle voi sanoa. Minä olen röhkivä papukaija. Minä olen röhkivä papukaija. Pipsa, Jyri, oletteko te leikkineet Pollin kanssa? Ollaan me. Pollista on meille paljon iloa. Niin onkin. Olen nokkela papukaija. Olen röhkivä papukaija! Olen röhkivä papukaija! Hyvä tavaton! Palloleikki. Jyri leikkii pallolla pihalla. Pipsakin haluaa leikkiä. Ei pallolla leikitä noin. Palloa heitellään ylös. Sillä ei mellasteta. Sinä leikit noin. Onpa Pipsa nenäkäs pikkupossu. Jyri, tule takaisin sekin possu. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups. Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh. Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni.
kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Haluatko pallon? Ui! Voi sentään. Pipsa, lopeta Jyrin kiusaaminen. Anteeksi, Jyri. Kukas täällä metelöi? Isä, Jyri ei pysty ottamaan palloa kiinni. No taatusti pystyy. Jyri on liian pieni, voi näyttää. Otas koppi. Hurraa! Tuo oli epäreilua. Eipäs, autoin vain Jyriä himpun verran. Äiti, autatko minua himpun verran? Tottahan toki, Pipsa. Jyri, minulle. Ota koppi. Pipsa heittelee palloa. Jyri heittelee palloa. Kaikki heittelevät palloa. Herra dinosaurus on hukassa. Jyrin lempilelu on herra dinosaurus. Dinosauru. Herra dinosaurus on Jyrille tärkeä. Joskus Jyri pelottelee Pipsaa herra dinosauruksella. Kui kamalaa! Ruokapöydässä herra dinosaurus istuu Jyrin vieressä. Anteeksi, kuinka? Olitko se sinä, Jyri, vai oliko se herra dinosaurus? Dinosauru. Jyri kylpeekin herra dinosauruksen kanssa. Hyvää yötä, Pipsa. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, Jyri. Hyvää yötä, herra dinosaurus. Kun Jyri käy nukkumaan, herra dinosaurus peitellään hänen viereensä. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä! Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Dinosauru! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn, joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä, joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta! Minun piti ehdottaa sitä. Me
Missä herra dinosaurus on? Herra dinosaurusta ei tunnu löytyvän mistään. Voi, me ei ikinä löydetä herra dinoa. Jyri, muistatko kun viimeksi heittelit herra dinosaurusta ilmaan? Jospa sinä sinkosit dinon niin korkealle, että se takertui puuhun. Tuolla se on tuolla ylhäällä. Minä näin sen ensin. Hieno homma, Pipsa. Oletpa sinä nokkela salapoliisi. Jyri on riemuissaan, kun herra dinosaurus on löytynyt. Ehkä ei kannata leikkiä dinosauruksilla puiden lähellä. Päiväkodissa. Pipsa ja Jyri ovat menossa päiväkotiin. Jyri aloittaa tänään. Jyri, onko hauska mennä päiväkotiin? Isä, mitä jos Jyri onkin liian nuori minun ryhmään? Ei Jyrillä ole hätää. Hänhän voi leikkiä sinun ja herra dinosauruksen kanssa. Dinosauru! Minä haluan leikkiä isojen lasten kanssa. En Jyrin ja Lelu Dinon. Voi sentään. Pipsa ei halua Jyriä omaan ryhmäänsä. Perillä ollaan. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Ho, hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan?
saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Loistavaa! Jaa, loistavaa! Aittavaa! Pipsa istuttaa. Pipsa ja Jyri leikkivät mummipossun ja ukkipossun puutarhassa. Ukki, ota koppi. Hohohoho! Koppi! Toit kaverin. Dinosauru. Onko se dinosaurus? Mitä sinä teet, Ukki? Minä istutan näitä siemeniä. Siemeniäkö? Mitä siemenet on? Siemenet kehittyvät kasveiksi. Kaivan maahan pikkukolon ja tipautan siemenen sinne. Sitten peitän kolon mullalla ja kostutan sen. Tämän puutarhan kaikki kasvit kehittyvät näin pienistä siemenistä. Iso omenapuukin. Jo vain. Pienestä siemenestä varttuu pieni omenapuu. Tämmöinen. Ja tuosta pienestä omenapuusta varttuu suuri omenapuu. Tämmöinen. Auts! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikkukolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, Nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi! Tuossa! Mansikoita! Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Onko sinulla toinen ajatus? Jyri keksi, mitä hän haluaa kasvattaa. Dinosauru! Jyri haluaa kasvattaa dinosauruspuun. Hassu Jyri. Ei dinosaurukset puissa kasvaa. Dinosauru!
On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta leija ei lähde lentoon. Jyri, tuo on huono tapa. Olisit juossut lujempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää leijaa taitavasti. Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Isäpossu irrotti leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin leijan lennättäminenkin. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Achoo!
Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Oh! Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Oh! Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Oho! Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Eikä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa.
Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt. Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Hui! Pipsa, varo minun kurpitsaani. Minä aion voittaa. Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua. Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Papukaija. Pipsa ja hänen perheensä kyläilevät mummipossun ja ukkipossun luona. Mummipossu! Ukkipossu! Omme asu! Apa asu! Hei, Jyri ja Pipsa. Tulkaa sisään. Yllätys odottaa. Onko se kiva? Meillä on uusi lemmikki. Te voitte yrittää arvata mikä. Dinosaurus! Ei se ole dinosaurus! Tulkaa katsomaan! Mummipossu ja ukkipossu ovat hankkineet papukaijan. Pipsa, Jyri, tässä on meidän papukaijamme. Sen nimi on Polli. Nätti Polli. Nätti Polli! Wow! Olen nokkela papukaija. Olen nokkela papukaija! Äiti, miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa sama papukaija. Onpa sama papukaija!
Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tulla, mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua, mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan leikin. Minä olen Pipsa. Minä olen Pipsa. Jyri, sano jotain. Pipsa ja Jyri leikkivät papukaijaa. Minä olen Polli. Pipsa pohtii, mitä muuta Polli papukaijalle voi sanoa. Minä olen röhkivä papukaija. Minä olen röhkivä papukaija. Pipsa, Jyri. Oletteko te leikkineet Pollin kanssa? Ollaan me. Pollista on meille paljon iloa. Niin onkin. Olen nokkela papukaija. Olen röhkivä papukaija. Olen röhkivä papukaija. Hyvä tavaton. Palloleikki. Jyri leikkii pallolla pihalla. Pipsakin haluaa leikkiä. Ei pallolla leikitä noin. Palloa heitellään ylös. Sillä ei mellasteta. Sinä leikit noin. Onpa Pipsa nenäkäs pikkupossu. Jyri, tule takaisin sekin possu. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti, en saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni.
Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh. Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Haluatko pallon? Ui! Voi sentään. Pipsa, lopeta Jyrin kiusaaminen. Anteeksi, Jyri. Kukas täällä metelöi? Isä, Jyri ei pysty ottamaan palloa kiinni. No taatusti pystyy. Jyri on liian pieni, voi näyttää. Otas koppi. Hurraa! Tuo oli epäreilua. Eipäs, autoin vain Jyriä himpun verran. Äiti, autatko minua himpun verran? Tottahan toki, Pipsa. Jyri, minulle. Ota koppi. Pipsa heittelee palloa. Jyri heittelee palloa. Kaikki heittelevät palloa. Herra dinosaurus on hukassa. Jyrin lempilelu on herra dinosaurus. Dinosauru. Herra dinosaurus on Jyrille tärkeä. Joskus Jyri pelottelee Pipsaa herra dinosauruksella. Kui kamalaa! Ruokapöydässä herra dinosaurus istuu Jyrin vieressä. Anteeksi, kuinka? Olitko se sinä, Jyri, vai oliko se herra dinosaurus? Dinosauru! Jyri kylpeekin herra dinosauruksen kanssa. Hyvää yötä, Pipsa. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, Jyri. Hyvää yötä, herra dinosaurus. Kun Jyri käy nukkumaan, herra dinosaurus peitellään hänen viereensä. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä. Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon.
Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn. Joten herra dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta. Minun piti ehdottaa sitä. Missä herra dinosaurus on? Herra dinosaurusta ei tunnu löytyvän mistään. Voi, me ei ikinä löydetä herra dinoa. Jyri, muistatko kun viimeksi heittelit herra dinosaurusta ilmaan? Jospa sinä sinkosit dinon niin korkealle, että se takertui puuhun. Tuolla se on tuolla ylhäällä. Minä näin sen ensin. Hieno homma, Pipsa. Oletpa sinä nokkela salapoliisi. Jyri on riemuissaan, kun herra dinosaurus on löytynyt. Ehkä ei kannata leikkiä dinosauruksilla puiden lähellä. Päiväkodissa. Pipsa ja Jyri ovat menossa päiväkotiin. Jyri aloittaa tänään. Jyri, onko hauska mennä päiväkotiin? Isä, mitä jos Jyri onkin liian nuori minun ryhmään? Ei Jyrillä ole hätää. Hänhän voi leikkiä sinun ja herra dinosauruksen kanssa. Dinosauru! Minä haluan leikkiä isojen lasten kanssa. En Jyrin ja Lelu Dinon. Voi sentään. Pipsa ei halua Jyriä omaan ryhmäänsä. Perillä ollaan. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Ho, hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri. Se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne
on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan? Saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Loistavaa! Jaa, loistavaa! Aittavaa! Pipsa istuttaa. Pipsa ja Jyri leikkivät mummipossun ja ukkipossun puutarhassa. Ukki, ota koppi. Hohoho, koppi! Toit kaverin. Dinosauru. Onko se dinosaurus? Mitä sinä teet, ukki? Minä istutan näitä siemeniä. Siemeniäkö? Mitä siemenet on? Siemenet kehittyvät kasveiksi. Kaivan maahan pikkukolon ja tipautan siemenen sinne. Sitten peitän kolon mullalla ja kostutan sen. Tämän puutarhan kaikki kasvit kehittyvät näin pienistä siemenistä. Iso omenapuukin. Jo vain. Pienestä siemenestä varttuu pieni omenapuu. Tämmöinen. Ja tuosta pienestä omenapuusta varttuu suuri omenapuu. Tämmöinen. Auts! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikkukolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi! Tuossa! Oh.
mantsikoita. Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Onko sinulla toinen ajatus? Jyri keksi, mitä hän haluaa kasvattaa. Dinosauru. Jyri haluaa kasvattaa dinosauruspuun. Hassu Jyri. Ei dinosaurukset puissa kasvaa. Leija. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää Leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta Leija ei lähde lentoon. Jyri, tuo on huono tapa. Olisit juossut lujempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta Leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Wow! Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Hurraa! Isäpossu irrotti Leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja Leijaa voi taas lennättää. Ollaan kuraisia. Voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise?
Isä possu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin leijan lennättäminenkin. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Vau! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Oho! Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Eikä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Ho, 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 ho,
apupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Pipsa, varo minun kurpitsaani. Minä aion voittaa. Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua. Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Papukaija. Pipsa ja hänen perheensä kyläilevät mummipossun ja ukkipossun luona. Mummipossu! Ukkipossu! Omme asu! Apa asu! Hei, Jyri ja Pipsa. Tulkaa sisään. Yllätys odottaa. Onko se kiva? Meillä on uusi lemmikki. Te voitte yrittää arvata, mikä. Inoauru!
Ei se ole dinosaurus. Tulkaa katsomaan. Mummipossu ja ukkipossu ovat hankkineet papukaijan. Pipsa, Jyri, tässä on meidän papukaijamme. Sen nimi on Polli. Nätti Polli. Nätti Polli! Wow! Olen nokkela papukaija. Olen nokkela papukaija! Äiti, miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa sama papukaija. Onpa sama papukaija! Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tulla, mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua. Mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan leikin. Minä olen Pipsa. Minä olen Pipsa. Jyri, sano jotain. Pipsa ja Jyri leikkivät papukaijaa. Minä olen Polli. Pipsa pohtii, mitä muuta Polli papukaijalle voi sanoa. Minä olen röhkivä papukaija. Minä olen röhkivä papukaija. Pipsa, Jyri, oletteko te leikkineet Pollin kanssa? Ollaan me. Pollista on meille paljon iloa. Niin onkin. Olen nokkela papukaija. Olen röhkivä papukaija! Olen röhkivä papukaija! Hyvä tavaton! Palloleikki. Jyri leikkii pallolla pihalla. Pipsakin haluaa leikkiä. Ei pallolla leikitä noin. Palloa heitellään ylös. Sillä ei mellasteta. Sinä leikit noin. Onpa Pipsa nenäkäs pikkupossu. Jyri, tule takaisin sekin possu.
Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Haluatko pallon? Ui! Voi sentään. Pipsa, lopeta Jyrin kiusaaminen. Anteeksi, Jyri. Kukas täällä metelöi? Isä, Jyri ei pysty ottamaan palloa kiinni. No taatusti pystyy. Jyri on liian pieni, voi näyttää. Otas koppi. Hurraa! Tuo oli epäreilua. Eipäs, autoin vain Jyriä himpun verran. Äiti, autatko minua himpun verran? Tottahan toki, Pipsa. Jyri, minulle. Ota koppi. Pipsa heittelee palloa. Jyri heittelee palloa. Kaikki heittelevät palloa. Herra dinosaurus on hukassa. Jyrin lempilelu on herra dinosaurus. Dinosauru. Herra dinosaurus on Jyrille tärkeä. Joskus Jyri pelottelee Pipsaa herra dinosauruksella. Kui kamalaa! Ruokapöydässä herra dinosaurus istuu Jyrin vieressä. Anteeksi, kuinka? Olitko se sinä, Jyri, vai oliko se herra dinosaurus? Dinosauru! Jyri kylpeekin herra dinosauruksen kanssa. Hyvää yötä, Pipsa. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, Jyri. Hyvää yötä, herra dinosaurus. Kun Jyri käy nukkumaan, herra dinosaurus peitellään hänen viereensä. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä. Oho, niin pääsi käymään. Jyri!
Jyri, onko sinulla hätä? Dinosaurus! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn. Joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta. Minun piti ehdottaa sitä. Missä herra dinosaurus on? Herra dinosaurusta ei tunnu löytyvän mistään. Voi, me ei ikinä löydetä herra Dinoa. Jyri, muistatko kun viimeksi heittelit herra dinosaurusta ilmaan? Jospa sinä sinkosit Dinon niin korkealle, että se takertui puuhun. Tuolla se on tuolla ylhäällä. Minä näin sen ensin. Hieno homma, Pipsa. Oletpa sinä nokkela salapoliisi. Jyri on riemuissaan, kun herra dinosaurus on löytynyt. Ehkä ei kannata leikkiä dinosauruksilla puiden lähellä. Dinosaurus! Päiväkodissa. Pipsa ja Jyri ovat menossa päiväkotiin. Jyri aloittaa tänään. Jyri, onko hauska mennä päiväkotiin? Isä, mitä jos Jyri onkin liian nuori minun ryhmään? Ei Jyrillä ole hätää. Hänhän voi leikkiä sinun ja herra dinosauruksen kanssa. Dinosauru! Minä haluan leikkiä isojen lasten kanssa. En Jyrin ja Lelu Dinon. Voi sentään. Pipsa ei halua Jyriä omaan ryhmäänsä. Perillä ollaan. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Ho, ho, ho. Hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä.
Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan? Saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Loistavaa! Jaa, loistavaa! Aittavaa! Pipsa istuttaa. Pipsa ja Jyri leikkivät mummipossun ja ukkipossun puutarhassa. Ukki, ota koppi. Koppi! Toit kaverin. Dinosauru. Onko se dinosaurus? Mitä sinä teet, Ukki? Minä istutan näitä siemeniä. Siemeniäkö? Mitä siemenet on? Siemenet kehittyvät kasveiksi. Kaivan maahan pikkukolon ja tipautan siemenen sinne. Sitten peitän kolon mullalla ja kostutan sen. Tämän puutarhan kaikki kasvit kehittyvät näin pienistä siemenistä. Iso omenapuukin. Jo vain. Pienestä siemenestä varttuu pieni omenapuu. Tämmöinen. Ja tuosta pienestä omenapuusta varttuu suuri omenapuu. Tämmöinen. Auts! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikkukolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei,
Hei sitten, Nukki. Hei sitten, Mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi? Tuossa! Mansikoita! Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Onko sinulla toinen ajatus? Jyri keksi, mitä hän haluaa kasvattaa. Dinosauru. Jyri haluaa kasvattaa dinosauruspuun. Hassu Jyri. Ei dinosaurukset puissa kasvaa. Dinosauru. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää Leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta Leija ei lähde lentoon. Jyri, tuo on huono tapa. Olisit juossut lujempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta Leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Wow! Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita! Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä.
Isä possu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä! Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin! Hurraa! Isä possu irrotti leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin leijan lennättäminenkin. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Oho! Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Oh! Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Oh! Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Oho! Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä! Mitä soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua.
Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Enkä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajavilla lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Pipsa, varo minun kurpitsaani. Minä aion voittaa. Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä.
Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua! Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Hurraa!